Sieltä tulee, paine lähtee jo. Yrittääks noin niinku tehdä maalia? Siis toihan niinku joku Dussonin peli. Vittu toi sattuu, kun toi pallo osuu paha paikka. Komeita miehiä. Niillä on varmaan teräspallit. Kuka hullu altistaa pallinsa tommoselle saatanan kovalle pallolle? Ei, nyt mä tajusin. Niillähän on pallit tuusan nuuskana. Jatketaan matkaa.